Hyvä, Tero. Ihana, täällä on jotenkin... Täällä on rento tunnelma. Hyvä. Se on hienoa. Nimittäin olen joskus esiintynyt kirjanpitäjillekin. Oli hauska. Kirjanpitäjän kesäpäivät. 400 kirjanpitäjää. Sitten ne oli saanut 2 siiderilippua. Eli 2 siiderilippua liikaa. Ne oli ihan lähti käsistä niillä. Ne oli siellä... Nutturat tärähteli siellä, kun oli päässyt vähän viihteelle. Mutta tiedätte, eikö ookin kirjanpitäjät, kaikki verovirkailijat, pankin työntekijät, kaikki tämmöistä, niitä pidetään vähän semmosia kuiviksina, eikö oo? Vähän ajatellaan se, että ne on vähän semmosia kuivia, tiedätkö, just semmonen kirjanpitäjät, niin se on vähän semmonen kuivi, että se, kuka on vaihtanut mun laskimeen vanhat patterit? Ne on vähän tämmösiä, eikö se oo? Eija on ottanut uuden otsapermanentin. Ne on tämmösiä. Siis vähän semmosia niinku, en mä silleen mitenkään pahalla, mutta niitä pidetään semmosia kuivina. Vähän semmosia niinku jotain 60 vuotta kestää, kun hiiliset tippuu. Tämmösinä. Sitten mä ajattelin, kun ne on niin rajuja. Ja aina tehdään tämmösiä toimintaelokuvia, niinku ainoastaan poliiseista, palomiehistä, agenteista, tällaisista näin. Niin miksi ei ikinä toimintaelokuva kirjanpitäjistä? Miettikää kuinka raju. 0,07 ja lupa laskea. Verta hyytävä thrilleri Eijasta, jonka ainut keino saada teippiä on pyytää sitä. Muista myös uusi kirjanpitäjät elokuva. 0,07 ja lasket vain 2. Mitä tapahtuu, kun 2 kostonimoista kirjanpitäjää saa elämänsä tilaisuuden? Ei mitään. No nyt sitten täällä on varmaan kulttuurille ja ihmisiä paikalla, kun ootte tullut hyvän tekeväisyystilaisuuteen ja tälleen näin. Onko moni käynyt oopperajuhlilla Savonlinnassa? 1. Tosi hyvä menestys. Mä kävin viime kesänä ensimmäistä kertaa oopperajuhlissa Savonlinnassa. Ja viimeistä. Mä odotin tietysti, että se olisi ollut hirveän traaginen, dramaattinen tämmönen suomalainen ooppera. Että varmaan tosi jännittävä. Siinä alussa, Mozartin taikahuilussa, siinä alussa, niin lohikäärme yrittää syödä prinssin. Ja tämähän on hirveän jännittävä tilanne. Siis todella jännittävä tilanne. Mä odotin, että se olisi ollut oikein semmonen kuin... Niin ei, siellä oli semmonen 1,5-metrinen jätkä siinä lavalla sellaan. Voi ei, voi ei. Voi ei, voi ei, voi ei, voi ei. Tuo lohikäärme hirveä, voi ei. Se minut kohtaa tappaa, voi ei. Voi ei, voi ei. Voi tralallalalla, voi ei. Tuo hirveä lohikäärme, se kohtaa mut tappaa. Tosi hirveä semmonen pahvinen pökkely sen nurkassa eikä liiku mihinkään. Voi ei, voi ei, voi ei. Se kohtaa mut tappaa. Tuo hirveä lohikäärme, se kohtaa mut tappaa. Huom, kohta 3,5 tuntia mennyt tätä näytelmää. Voi ei, voi ei, voi ei. Voi tralallalallei. Se kohtaa mut tappaa. Okei, jos ei se tapa, niin minä tapan. Voi ei, voi ei, voi ei, voi ei. Mä oon äänestä päätellen gay. Hei! Savonlinnan oopperajuhlat, joo kyllä, tervetuloa. Kiitos.